Jotta voit aloittaa hammaskorjauksen, tarvitset Only Smile hammaskorjaussetin. Paketissa on käyttöohjeet, Only Smile Professional hammaskorjausgeeli, suojus, LED-lamppu Only Smile Active Pro ja laturi. Aloittaaksesi valkaisun, levitä geelisuojuksen osaan, joka peittää myöhemmin etuhampaat. Ota riittävästi geeliä, jotta kaikki etuhampaat saadaan peitettyä. Aseta nyt suukappale suuhusi ja käynnistä lamppu. Peilistä voit tarkistaa, onko suojus paikallaan oikein. Toiminta-aikana voit lukea, työskennellä tai katsoa televisiota. Suojus ei häiritse sinua. 45 minuutin jälkeen kuulet 2 piippausääntä ja lamppu sammuu automaattisesti. Huuhtele suusi ja käyttö on valmis. Ensimmäisellä käyttökerralla suosittelemme 2 peräkkäistä 45 minuutin valkaisukierrosta. Tämä auttaa poistamaan vanhat värjäytymät. Only Smile kosmeettinen hammaskorjaus on turvallinen ja kivuton.